Moi, olen Olli Koskela Hämeen ammattikorkeakoulun HankSmart-tutkimusyksiköstä. Tällä videolla kerron, mitä data-analytiikka mielestäni on, ja muutaman esimerkin avulla tarkastelen datan visualisointia ja siitä ymmärryksen muodostamista. Tarkastellaan ensin, mitä sanapari data-analytiikka oikeastaan tarkoittaa. Itse olen koulutukseltani soveltavan matematiikan maisteri, ja pääaineeni oli analyysi. Koulussa tutut laskennan perusmenetelmät perustuvat itse asiassa juuri analyysin työkaluihin, kuten raja-arvoihin ja jatkuvuuteen, mutta yleisemmin analyytikka tarkoittaa jonkin asian tai ilmiön osasten ja rakenteiden yksityiskohtaista tarkastelua. Matemaattisessa analyysissä keskitytään erityisesti siihen, että ongelma määritellään ensin tarkasti ja sen jälkeen tarkastelua tehdään vain sovittuja ja todistettuja sääntöjä noudattaen. Data on monikkomuoto latinan sanasta datum, joka tarkoittaa jotain annettua. Itse tykkään suomentaa datasanan mittapisteiden kokoelmaksi, mikä hyvin kuvaa erityisesti fysikaalisten kokeiden muodostamaa niin sanottua datasettiä. Data-analyysi on siis mittapisteiden kokoelman sisäisen rakenteen ja ominaisuuksien selvittämistä siihen soveltuvien työkalujen avulla. Erityisesti tähän työkalukokoelmaan yhdistetään nykyään erilaiset tilastolliset menetelmät sekä koneoppiminen, mutta samat analyyttiset ajattelumallit pätevät myös silloin, kun datasetti on työstettävissä vaikkapa värikynällä ja paperin palalla. Otetaankin heti tällainen pieni datasetti-esimerkki mainiosta Jordan Ellenbergin kirjasta How Not to Be Wrong, The Power of Mathematical Thinking. Tässä on Abraham Waldin The Statistical Research Groupin datasetti toisesta maailmansodasta. Tässä mittapisteiden kokoelmassa on laskettu lentokoneiden luoden reikiä ja tehtävänä on optimoida lentokoneiden panssareiden asennus. Koska panssarit tekevät koneesta raskaampia, niitä kannattaa asentaa vain juuri tarvittava määrä eikä yhtään ylimääräistä. Lisäksi huomataan, että tässä data on niin sanotusti normeerattu eli esitetty reikää per pinta-ala. Näin saadaan erikokoisten koneiden mittauksesta vertailukelpoisia. Ihan ensimmäisenä avataan Wikipedia ja paneudutaan ongelman sisältöön. Kuvassa on Miss Helen P51D-potkurikone. Mittaussetissä olevat osat ovat siis moottori, runko, polttoainejärjestelmä ja kaikki muut osat kategorisoituna yhdeksi. Kompana tässä on mittausasetelman ymmärtäminen. Data on laskettu takaisin tukikohtaan lentäneistä koneista. Siitä siis puuttuu niiden koneiden data, jotka eivät ole lentäneet takaisin. Siispä ryhmä esitti, että panssari on asennettava niihin kohtiin, joissa luodin reikiä oli vähiten. Entä kuinka minusta tuli data-analytikko? Tarina on erinomainen esimerkki siitä, kuinka tärkeää tänä päivänä on oma harrastuneisuus ja into selvittää asioita ja miten niistä voi olla sitten hyötyä tulevaisuudessa. Päädyin vapaaehtoistyön parissa kehittämään varainhankintaa ja analysoimaan myyntitilastoa lasten ja nuorten myymistä tuotteista erään kampanjan aikana. Lähtöoletuksena oli, että ryhmä A myy paremmin kuin ryhmä B ja haluttiin selvittää, minkä takia näin on. Tällä videolla ei nyt oteta kantaa ryhmien demografiseen mielekkyyteen eli siihen, miten ne on väestötieteellisesti jaettu, vaan katsotaan ainoastaan, mitä tuota kysymystä pohtimalla sain datasta irti ja miten eri tavoilla sen voi viestiä. Suoraviivainen tapa vastata kysymykseen olisi todeta, että ryhmä A myy keskimäärin 5% paremmin kuin ryhmä B. Prosentit ovat hyvä tapa ilmaista monenlaisia asioita, koska se on myös normeerattua informaatiota, eli mahdollistaa erityyppisten asioiden yhtämittaisen arvioinnin. Älä kuitenkaan maksa analyytikolle, joka ei tarjoa tämän enempää tuloksia. Prosenttilukuja tarkastelmalla ei saa käyttöön oikeastaan mitään tietoa ilmiöstä tai sen suuruudesta. Tässä nimenomaisessa tapauksessa ryhmän A-myyjät myyvät keskimäärin 13,3 tuotetta ja ryhmän B-myyjät keskimäärin 12,6 tuotetta. Koska kyse on kappalemäärissä mitattavasta tuotteista, onko näiden keskiarvojen välillä oikeastaan ollenkaan eroa. Tarkastellaan seuraavaksi raakaa dataa ja vähän ryhmitellään sitä. Tässä koko raakadata on esitetty sidontakuviona, eli vaaka-akselilla on eri myyjät numeroituna ja pystyakselilla heidän myymiensä tuotteiden määrät. Ensimmäinen havainto tästä on, että ryhmät ovat ensinnäkin hyvin eri kokoiset. Ryhmässä B on paljon enemmän myyjiä, juuri muuta tästä on oikeastaan hyvin vaikea päätellä, eli jotain tunnuslukuja tarvitaan. Keskiarvoja esitettiinkin, toinen vastaava on mediaani. Niissäkään ei juuri eroa ole. Keskiarvot olivat hyvin lähellä toisiaan eikä mediaaneissa juuri eroa ole. Mennään syvemmälle datan rakenteisiin ja jaotellaan myyntimääriä. Histogrammi on tapa ryhmitellä mittauksia niin, että tietyille välille kuuluvien mittauslukemien lukumäärät lasketaan. Toisin sanoen, tässä on vaaka-akselilla näkyvien välien mukaisesti esitetty sen verran tuotteita myyvien myyjien lukumäärät. Rajat vaaka-akselilla eivät ole täysin sattumanvaraiset,
vaan olen tuonut analyysin ulkopuolesta tietoa, tämän datasetin ulkopuolelta siis. Rajat on nimittäin valittu palkintoon oikeuttavien myyntimäärien perusteella. Kukin myyjä sai pienen palkinnon aktiivisuudestaan 10, 18, 30, 50 ja 100 myydyn tuotteen jälkeen. Tämä histogrammi näin esitettynä on itse asiassa huijausta. Rinnakkaisten graafien skaalaus on täysin eri. Korjataan asia niin, että molemmissa kuvaajissa on sama skaala. Profiililtaan tarkasteluryhmät ovat silti huomattavan samankaltaiset. B-ryhmässä vaan noin kauttaaltaan enemmän myyjiä. Myynnin edistämisen näkökulmasta päädyin johtopäätökseen, ettei jaottelulla ole ryhmien välillä merkitystä. Mutta varsinainen oivallus oli kuitenkin löytää lisää dataa tähän datasettiin, miettiä tätä ilmiöä vähän laajemmin. Ja muualta löytyy se lukumäärä myyjiä, jotka eivät ole myyneet yhtään tuotetta. Nämä myyjät ovat mielestäni merkittävä potentiaali tässä keississä, sillä merkittävä määrä lapsista ja nuorista tässä kampanjassa ei myynyt ollut yhtään tuotetta. Näitä lukumääriä tarkastellessa tein mielestäni myös toisen oivalluksen. Datan perusteella nimittäin vaikutti, että myyjät eivät juurikaan palauttaneet tuotteita, vaan myivät kaikki tuotteet, jotka olivat ottaneet myyntiin niitä hakiessaan. Ja tämän perusteella suosittelin palkintorajojen pientä nostoa, mikä olisi sitten lisännyt myyntiä, koska olisi toivottavasti kaikki ottanut 1-2 tuotetta enemmän. Myöhemmin mulle kuitenkin selvisi, että tämä järjestelmä salli tuotteiden kirjaamisen vain kerran, jolloin näytti siltä, että se myyty ja myyntiin otettu lukumäärä oli täsmälleen sama. Toisin sanoen monet myyjien ohjaajat pitivät omaa kirjanpitoaan ja vaan lopuksi kirjasi sitten sen myyntimäärän, mitä oli myyty. Tämä havainto vei sitten mun suositukselta pohja. Usein käy myös niin, että mitä halutaan kehittää ei itse asiassa suoraan mitattavissa. Kuvassa on Hämeenlinnan kaupungista 2 kevyen liikenteen väylän liikennemääriä seuraavaa näyttöä. Molemmissa esitetään jalankulkijoiden ja pyöräilijöiden lukumäärä, mutta todellisuudessa mittaukset ovat äänisignaalitutkan lentoaikoja tai tienpinnan paineen vaihtelua, josta tunnistetaan erilaisin menetelmin liikkujan laatu. Nämä ovat siis fysikaalisia mittauksia paineesta tai tutkasignaalin heijasteesta, joista sitten vasta myöhemmin päätellään, että onko kyseessä ollut pyöräilijä vai jalankulkija. Vastaavasti esimerkiksi maidonlaatua arvioidaan muun muassa sähköjohtavuuden perusteella, kun tehdään fysikaalisia mittauksia, vaikka meistä tuskin kukaan aamukahvissa sähköjohtavuutta tarvitseekaan. On kuitenkin huomattu, että sähköjohtavuus tässä maidon tapauksessa korreloi muiden hyödyllisten muuttujien kanssa, ja se on helposti mitattavissa. AMK Smart-tutkimusyksikössä kehitetään data-analytiikkaa ja digitalisaatiota hyödyntäviä ratkaisuja bio- ja kiertotalouden, hyvinvoinnin, koulutuksen, teollisuuden ja liikenteen aloilla. Seuraavaksi esittelen bio- ja kiertotalouden projekteja. Aikaisemman tutkimuksen perusteella tiedetään, että lämpötilasta ja ilmankosteudesta voidaan johtaa indeksi, joka korreloi lehmien maitotuotoksen kanssa. Indeksiä kutsutaan lyhenteellä THI, eli Temperature Humidity Index. Mittasimme bioekonomi 4.0-hankkeessa ympäristöolosuhteita eri kohdissa AMKin navettaa Mustialassa tällaisilla LoRaWANiin kytketyillä antureilla. LoRa-tekniikka on kehitetty pitkäaikaisen mittaamiseen ja mahdollistaa antureiden melko vapaan sijoittelun sekä pitkän paristoiän. Digita tuottaa meille tämän IoT-alustan datankeruun ja sieltä ladattu mittauskokoelma on minulla tässä käytössä. Tätä verrataan Lypsrobotin mittaamaan karjan keskimääräiseen päiväkohtaiseen maitotuotokseen. Vertaamista varten data pitää esiprosessoida ja yhtenäistää tähän päiväkohtaiseen dataan. Ja sieltä ladattu mittauskokoelma lämpötiloja ja suhteellisia kosteuksia on minulla tässä käytössä. Halutaan verrata olosuhteita lehmien keskimääräiseen päiväkohtaiseen maitotuotokseen. Olosuhteet on mitattu 15 minuutin välein, eli ne pitää ensin esiprosessoida, tarkastellaan sieltä virheelliset mittaukset ja sitten yhtenäistetään ne tähän päiväkohtaiseen dataan. Tässä tapauksessa 2 lämpötila-anturia on mennyt rikki ja lähettänyt -1000 asteen mittauslukemia muutamalta mittausjaksolta. Poistetaan nämä mittapisteet meidän datasetista. Tässä esitän mitatut lämpötilat ja suhteelliset kosteudet nyt kuvaajina, eli tämmöinen 11 000 reilu mittapisteen kokoelma, niin siihen kuvaa tämmöinen tavallinen aikasarjagraafi on hyvä esitysmuoto. Ohjelmallista käsittelyä varten tekstimuotoista aikaleimat täytyy muuntaa aikaleima-objekteiksi, ja näitä hyödyntäen saadaan päiväkohtaiset keskiarvot laskettua. Ja näitä päiväkohtaisia keskiarvoja me nyt hyödynnetään THI-laskentaan. Piirtämällä eri anturien mittausten sekä ulkoilman sääolosuhteiden perusteella lasketut THI samaan kuvaajalla maitotuotoksen kanssa huomataan tosiaan, että THI ja keskimääräinen maitotuotos on trendeiltään hyvin samanaikaisia ilmiöitä. Tämä THI-vertailu ei kuitenkaan kerro meille mitään ilmiön syy- ja seuraussuhteista. Navettaelämän ymmärtämiseksi
Teimme 3 kuukauden konenäkötestin jonotuskäyttäytymisestä lypsyrobotille. Tästä videomateriaalista 1,7 miljoonaa kuvaa on luokiteltu niin, että kukin videon kuva merkittiin yhteen merkitsevään kategoriaan. Näitä kategorioita oli eri suunnissa tapahtuvat interaktiot, jonotuksen ruuhkautuminen ja normaali tilanne, juomaltaista juominen ja uteliaisuus. Lisäksi kuvia merkittäessä eli luokiteltaessa suljettiin pois häiriöiset kuvat sekä ne, joissa näkyy ihmisiä. Aineiston syvempi tarkastelu on vielä tätä videota tehdessä kesken, mutta tästäkin aineistosta voidaan jo havaita, että pääasiassa lehmät jonottavat lypsyyn hyvin rauhallisesti. Lisäksi tätä aineistoa voitiin jo käyttää esimerkiksi juomahetkien keston mittaamiseen ja havaittiin, että pääasiassa lehmät juo alle minuutin kerrallaan. Videopohjaista konenäköä voidaan käyttää myös sirkkojen kasvatuksen analysointiin. Hamincent-hankkeessa sirkkojen ruokailualuetta kasvatuslaatikon avoimilla alueilla kuvattiin 2 infrapunakameralla. Liikkuvat sirkat tunnistetaan sekunnin välein otetuista kuvista ja tunnistuksesta voidaan arvioida sirkkojen kokoa ja lukumäärää. Hyvä-Karjale-hankkeessa tutkittiin säilöaumarehun lämpötilaseurantaa rehun pilaantumisen ehkäisemiseksi. Simuloimalla laskennallisesti pilaantumisprosessia voitiin analysoida mittaussolveen sijoittelun vaikutusta mittaustarkkuuteen. Biologinen pilaantumisprosessi aiheuttaa paikallista lämmönnousua kohdassa, jossa pilaantuminen on käynnissä ja lämpötilaa seuraamalla saadaan varmuus rehun laadusta. Biokierto- ja järkihankkeissa toteutetaan tietokoneavusteisia simulaatioita päätöksenteon tueksi ja jätevirtojen käsittelytehokkuuden parantamiseksi laitosten sijainteja ja muita ominaisuuksia tarkastelemalla. Science is not finished until it's communicated. Tiede ei pääty siihen, että tulos on tutkijan pöydällä, vaan se täytyy vielä viestiä merkityksellisellä tavalla ulkomaailmaan. Pelto-observatorio on Ilmatieteen laitoksen, Suomen ympäristökeskuksen, Baltic Sea Action Groupin ja HAMKin yhteisen työn tulos, jossa hiiliviljelyn ja muiden maatilalle hiilen sidontaa edistävien toimien vaikutusta mitataan ja tuodaan helposti ymmärrettävän muotoon eri sidosryhmille. Iso osa data-analytikon työstä onkin viestintää. Se on keskustelua eri sidosryhmien kanssa. Analytikon tulee ymmärtää ongelma tai ilmiö, josta halutaan lisätietoa. Tulee ymmärtää mittaustekniikka, jolla tätä ilmiötä seurataan. Täytyy ymmärtää näiden välinen yhteys. Ja sitten kun siitä mitatusta datapisteiden kokoelmasta löydetään jotain sisäistä rakennetta, jolla on merkitystä tulevaisuudelle, niin pitää vielä osata viestiä se päätöksentekoa tukevalla mielekkäällä tavalla. Kiitos seurasta tällä matkalla data-analytiikkaan.